Katso, sisko. Sisaruussäpinät? Tehdään se. Joo, voitamme tämän varmasti. No tietenkin, kuka muka päihittäisi kaksi prinsessaa? Niin, paljon. Mutta... Mistä minä edes pidän kiinni? Pureskele nopeammin! Katso, sisko. Rypäleitä. Murskan rypäleitä. Voimme tehdä niistä viiniä. Laitetaan se 1000 vuodeksi viinikellariin, niin siitä tulee todella hyvää. Tämä olisi paljon helpompaa, jos voisin käyttää taikaani. Kaikki riippuu tasapainosta, Luna. Hiljaa! Tiesin, että pystymme siihen. No tietenkin. Hei, sisko. Sisko. Niin? Muistatko, kun voitin tuon pelipokaalin? Ja hankit sille jalustan. Niin tein. Hetkinen. Lukeeko palkinnossamme ensimmäinen sija kuutakamukselle ja aurinkotakamukselle? Menen kyllä jututtamaan Apple-perhettä tästä. Niin, koska enhän minä tietenkään ilmoittanut meitä kisaan noilla nimillä.